Mä aloitin pelaa jalkapalloa, kun mä olin 3-vuotias. Ja siitä lähtien se unelma on ollut sama. Se sama intohimo, se sama polte, se sama nautinto. On päiviä, milloin sitä ei ole. On päiviä, milloin se tuntuu tosi voimakkaasti. On päiviä, jolloin väsyttää. On päiviä, jolloin on onnellinen siitä asemasta. Että tää on se, mitä mä oon aina haaveillut. Tää on aina ollut se mun unelma. Ja kun sä elät sitä unelmaa, niin sä huomaat, että kyllä siinkin on omat murheensa ja omat uhrauksensa. Mutta ehkä se on se hinta. Ja jos mulle lyötäisiin se hintalappu, mitä mä oon maksanut koko mun urasta mun naaman eteen. Siitä, että mä oon saanut elää mun unelmaa. Niin mä maksaisin sen. Joka päivä. Monet asiat on muuttunut. Ja monet asiat on pysynyt myös samoina. Ja se intohimo, joka tuntuu siellä kentällä, kun mä menen kaksinkamppailuihin ja kun mä sukellaan siihen hetken niin syvälle, että mä kadotan itteni. Niin se on vieläkin se kaikista puhtain ja kaikista rakkain tunne, mitä urheilu on mulla antanut. Että siellä kentällä sä oot oikeesti niin turvassa ja niin läsnä siinä hetkessä. Ja ne tunteet, mitä sä koet sen kuplan sisällä on ääripäästä toiseen. Todella kauniita ja todella välillä myös raadollisia. Ja ehkä se tietynlainen kokemus ja aika on tuonut myös tietynlaisia realiteetteja, tietynlaisia kokemuksia, jotka on tietyllä tapaa kovettanut ja karassut sitä lapsenomasta puhdasta nautintoa. Ja ehkä se on osa vaan sitä matkaa, että sun täytyy kohdata niin monia vastoinkäymisiä ja sun täytyy kasvaa uudella tavalla uusiin rooleihin. Ja tietyllä tapaa myös uudeksi ihmiseksi. Kun mä olin 15, 16, 17, 18, niin en mä ikinä ajatellut, että mä olisin ammattilaispelaaja. Että mä vaan rakastin oikeasti pelata ja se oli puhtaimmillaan sitä, että mä vaan nautin olla kentällä ja nautin esiintyä, nautin haastaa itteeni, nautin leikkiä pallonkaan. Ja sit kun sä saat sen ekan ammattilaissopimuksen, niin ne sun tavoitteet ja haaveet ja monet asiat muuttuu. Siitä tulee helposti semmoista yrittämistä, saavuttamista ja menestyksen jahtaamista. Ja tietyllä tapaa siinä saattaa kadottaa sen, että miksi sä oikeasti aloitit jalkapalloa. Ja tietyllä tapaa mä myös kadotin sen jossain kohtaa. Että sä haluat vaan enemmän ja sä haluat vaan nopeammin päästä seuraaviin paikkoihin. Ja sä tietyllä tapaa unohdat nauttia siitä, missä oot sillä hetkellä. Ja siitä, että se sun unelma on jo siinä. Että joo, aina on parempia, isompia asioita ja enemmän katsojia, enemmän rahaa, enemmän kunniaa, enemmän, paremmin, nopeammin, mitä ikinä. Mutta joka tapauksessa, sit kun sä oot siellä seuraavassa paikassa, niin jos se sama tietyllä tapaa aukko ei ole tullut täytetyksi, niin sä et sielläkään pysty nauttimaan siitä hetkestä. Että mikään ei koskaan riitä. Ja se on mun mielestä urheilus DNAssa, että sun täytyy jahdata.
Koska jos sä et jahtaa, niin siinä on joku toinen, joka jahtaa. Joten sun täytyy haluta sitä. Ja se on fine. Mä oon hyväksynyt sen. Et ego on isossa osassa kehitystä, kasvamista. Mut samalla kärsimyksen kautta mä myös löysin sen, että se yhteys ja se minkälainen ihminen, minkälainen pelaaja sä oot, niin se on vaan ja ainoastaan sun päätettävissä. Sun ei oo pakko ottaa kaikki niitä asioita sun elämään ja sun olemiseen. Ja tiiäks, yksi syöttö, yksi hetki, yksi taklaus, niin se saattaa viedä sut takaisin sinne lapsuuteen. Ja niin se vie usein mutkin. Mä oon 28, mutta musta tuntuu, että mä oon ihan lapsi, kun mä oon kentällä. Se sama lapsi. Koska oikeesti tuo jalkapallo, niin sehän on leikki. Se on äärimmäisen totinen leikki. Mut se on vaan leikki. Ja sen ymmärtäminen, että se on vaan peli. Niin fuck. Se antaa sen mahdollisuuden hypätä siihen leikkiin, siihen peliin 100%. Antaa kaikki sille. Ja sit kun se peli loppuu, niin taas päästään irti. Päästään irti siitä saavuttamisesta, haluamisesta, pyrkimisestä. Mut ne tunteet, mitä tässä saa kokea. Ja se hulluus. Se kun sä voit viedä itsesi jonnekin rajalle, jossa sä et ole ennen käynyt. Ja se haastaa sua jollain niin uudella tapaa, että sä et edes tiennyt, että on mahdollista. Tökkii jotain semmoista paikkaa, joka on niin hauras. Ja koska se unelma on alkanut silloin 6-vuotiaana, niin mikä on hauraampi asia kuin 6-vuotiaan unelma? Ja mikä on kauniimpi asia kuin 6-vuotiaan unelma? Ei moni asia ole. Ja se saa mut hymyilemään tässä hetkessä, kun mä palaan siihen, että mistä mä unelmoin silloin, kun mä olin 6-vuotias? Mistä sä unelmoit silloin, kun sä oot 6-vuotias? Se ei välttämättä oo just se, mitä sä teet tällä hetkellä. Mut siinä voi olla tiettyjä elementtejä, siinä voi olla tiettyjä samaistuttavia piirteitä, joista voi ammentaa. Ja mä uskon, että se on se intohimon lähde tietyllä tapaa jostain semmosesta paikasta, joka ei ole ehkä ajatuksilla tai sanoilla mahdollista kuvailla, mutta sen tuntee, että missä se intohimo on. Ja kun mä pääsen siihen kiinni, niin se tietty puhtaus, se tietty kauneus ja tietty ainutlaatuisuus, joka meissä kaikissa on, niin se tulee läpi. Se tulee läpi. Joten mun mielestä meidän täytyy vaalia sitä intohimoa, sitä puhtautta.
Koska maailmassa on myös paljon negatiivisuutta ja maailmassa on myös paljon kipua ja kärsimystä. Se on vaan osa elämää. Ei ole valoa ilman pimeyttä. Mutta loppujen lopuksi me ollaan vastuussa meidän omasta elämästä. Ja me ollaan vastuussa meidän omista valinnoista. Ja ehkä mä halusin ottaa vaan tämän hetken muistuttaakseen ensisijaisesti itseeni siitä unelmasta, joka oli silloin pikkupoikana. Että se on tässä hetkessä. Kaikkineen se on tässä hetkessä.